Me Pohjolan voimassa teemme päätöksiä, jotka ulottuvat pitkälle tulevaisuuteen. Toteutamme edistyksellisiä energiahankkeita ja kehitämme uusia, entistä ympäristövastuullisempia energiaratkaisuja. Se vaatii rohkeutta. Se vaatii näkemystä. Se vaatii avointa yhteiskunnallista keskustelua. Mutta ennen kaikkea se edellyttää kykyä yhdistää yrityksemme, osakkaidemme ja yhteistyöverkostomme voimavarat ja vahva osaaminen. Pohjolan voima on voimavarojen yhdistäjä. Toteutamme energiaratkaisuja, jotka luovat työtä, kilpailukykyä ja hyvinvointia myös tuleville sukupolville.